Eli tervetuloa meidän Lapsille hyvä kunnallispolitiikka-paneelikeskusteluun. Ja olen Minna Hotakainen, Heräjärven koulun vanhempainyhdistyksen puheenjohtaja, ja kaverina tässä minulla on Ninnu Kinnunen, Heräjärven koulun vanhempainyhdistyksen varapuheenjohtaja. Ja aluksi luen tämän kannanoton, mistä tämä kaikki lähti silloin keväällä. Eli lapsen asia on tahdon asia. Me saarijärveläisten lasten vanhemmat haluamme alkaa yhdessä rakentamaan tulevaisuuden Saarijärveä, hyvän elämän ympäristöä. Me haluamme asua, elää ja kasvattaa lapsemme maalla, ympäristöstä, joka tukee lapsen kehitystä parhaalla mahdollisella tavalla, huomioiden lapsen yksilöllisyyden sekä nykyyhteiskunnan tarpeet ja vaatimukset. Peruskoulu on lapsen elämässä yksi tärkeimmistä tukipilareista, jolle lapsi rakentaa oman identiteettinsä ja suhteensa kanssaihmisiin sekä ympäristöön ja yhteiskuntaan. Jokaisella lapsella asuinpaikkakunnasta riippumatta tulee olla yhdenvertaiset oikeudet ja mahdollisuudet koulutukseen. Me saarijärveläisten lasten vanhemmat esitämmekin huolemme siitä, toteutuuko lasten tasavertaisuuden ja perusopetuksen yhteneväisyyden periaate nykyisellä perusopetuksen tuntikehyksellä Saarijärvellä. Jos meidän lapsemme käyvät ala-asteen aikana 2 tuntia viikossa vähemmän koulua, tarkoittaa se 6 kouluvuoden aikana lähes 1 lukukauden verran vähemmän opetusta. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että opetussuunnitelmien mukaisia asioita ei ehditä luokissa rauhassa opiskella, oppilaiden tarve tukiopetukseen kasvaa ja yhä useamman lapsen oppiminen vaikeutuu. Perusopetuksen säästöleikkaukset kohdistuvat suoraan lapsiimme ja heidän tulevaisuuteensa. Jatkuvat säästöpaineet heijastuvat koulujen oppimisilmapiiriin ja voivat pahimmillaan lisätä lapsen ja nuoren syrjäytymisriskiä. Vanhempina kannamme huolta lastemme terveydestä, ja koulurakennustemme sisäilmaongelmat uhkaavat lastemme kasvua ja kehitystä terveeksi aikuiseksi. Näitä tosiseikkoja ei voida enää ohittaa, ja tämä aiheuttaa meille vanhemmille suurta huolta lastemme tulevaisuutta ajatellen. Onko lapsillamme yhtäläiset mahdollisuudet peruskoulun jälkeen hakeutua jatko-opintoihin ja sitä kautta työelämään? Me haluamme, että Saarijärven strategia alkaa elää tekoina sanojen sijaan. Hyvän elämän mahdollistaminen ja tukeminen lähtee lapsuudesta. Perusopetukseen panostaminen ja koululle riittävien resurssien ohjaaminen ovat mielestämme sijoitus paikkakunnamme tulevaisuudelle ja elinvoimaisuudelle. Se tukee meidän lapsiperheiden halua elää ja kasvattaa lapsemme tulevaisuudessakin juuri täällä Saarijärvellä. Olemme valmiita avoimeen vastavuoroiseen keskusteluun Saarijärven tulevaisuudesta lastemme tähden. Mä olen Sami Tuominen. Nimittäin valtuuston puheenjohtaja on sattumalta tuolla Kuopiossa 2-päiväisessä tällaisessa kehittämisseminaarissa Pohjois-Keski-Suomessa. Ja on juuri tulossa ilmeisesti tänne, mutta en tiedä sitten, että vaihdammeko kesken vai. Hän vaan soitti mulle ja sanoi, että pitäisi tulla ja valtuustoa, kaupunginvaltuustoa edustamaan. Mä olen varapuheenjohtaja nimittäin. Ja nimi oli Jorma Viitanen tietysti. Ja vieressäni istuu todellakin kouluni. Entisen kouluni entinen rehtori Jorma Viitanen, eli mä oon Pylkönmäeltä ja tällä hetkellä Jyväskylästä, mä oon Pohjolan Kirsi ja oon käynyt täällä lukionkin. Joo, no, Maria-Kaisa Aula ja tulin tuolta Viitasaarelta, mutta työpaikka mulla on Jyväskylässä, eli on lapsiasiavaltuutettu ja siinä on hommana koittaa saada aikuiset toimimaan lasten parhaaksi ja myöskin kuuntelemaan ja ottamaan selvää lasten omista mielipiteistä silloin, kun aikuiset tekevät lapsia koskevia päätöksiä, eli lapsen ihmisoikeuksia. Joo, hyvää iltaa kaikille. Mä oon Kari Nuopponen ja 12 vuotta ollut luottamushenkilönä ja olen kaupunginvaltuuston jäsen ja kaupunginhallituksen jäsen ja nyt olen toiminut 4 vuotta sivistyslautakunnan puheenjohtajana ja odotan ihan mielenkiinnolla. Teitä on täällä nyt kohtuullisesti paikalla, niin mielenkiintoista ja semmoista rakentavaa keskustelua, että voisi viedä aina näitä ideoita eteenpäin. Ja minä olen Arja Sikström, sivistysjohtaja. Täällä Saarijärvellä meillä aika tuore kasvo, reilu vuoden ollut, mutta yhteensä kunnan erilaisissa opetustoimen tehtävissä on 20 vuotta ollut. Tätä ennen yli 15 vuotta tuossa naapurissa Uuraisilla ja sitä ennen sitten Pohjois-Savossa Keiteleen kunnassa. Hyvää iltaa kaikille.
Olen Merja Koivisto, opetusala ammattijärjestö OAJ:sta, erityisasiantuntijan tittelillä siellä. Mutta sitten opettajan kokemusta mulla on myös 20 vuotta, eli olen toiminut sekä luokanopettajana että erityisopettajana. Kysymyksen ihan panelisteille näin nopeasti, että mitä mieltä olette perusopetuksen nykytilasta Saarijärvellä, niin Heräjärven koululla kuin kyläkoululla? Ihan Kari voi aloittaa. Voitte ihan vapaasti ottaa sitten nyt puheenvuoron tähän kysymykseen. Joo, rouva puheenjohtaja, kiitos alustuksista, että oikein oma tunto kävi kolkuttaa, kun kuuntelin, että mietin sitä, että hiihtäjillä on 7 kertaa isompi sydän, kun he harjoittelevat, niin poliitikolla on ilmeisesti 7 kertaa pienempi, kun joutuu tekemään näitä ikäviä päätöksiä, mutta se siitä. Mä katsoin noita kuntia tuossa, niin kuin varmasti muutkin on katsonut, että Suomessa on säästetty ihan järjestelmästi perusopetusta ja terveydenhoidosta. Näitähän leikataan. Nämä on ne kaksi, kyllä, minuutti. Että se ei Saarijärvelläkään hirveän paljon heitä sotessa 5 miljoonan säästölista, ja meillä on säästetty täällä tavoitteiden mukaan. Ja sen verran siihen aina, että määrärahata meillä määrää valtuusto, että sivistyslautakuntakin toimii niihin määrärahojen puitteissa. Itsekin olen siellä itselleni päättämässä näitä. Sanoisin kuitenkin, että kyllä meillä asiat on vielä hoidettu ihan, sanoisin hyvin, ei kiitettävästi, mutta hyvin. Tietenkin se, mihin viitattiin tähän opetusryhmien pienentämiseen, nyt se oli se 30 600, ja jos se otetaan pois, niin ollaan kyllä helisemässä, siinä on opettajat aivan oikeassa. Mutta jos meidän kuntavaalimainoksessa sanotaan, että on lottovoitto syntyä Suomeen, vai onko? Eli meillä niin kuin arvotaan nykyään, että jos puhutaan siitä perusopetuksen nykytilasta, että meillä on ollut vielä suhteellisen tasa-arvoinen peruskoulu. Mutta nyt kun mennään eteenpäin, niin riippuen vähän kunnan koosta ja resursseista, niin ei olla enää tasa-arvoisia. Että kyllä se on vaarassa nyt eriarvoistua tämä suomalainen peruskoulu, riippuen siitä, missä kunnassa asuu. On edelleen lottovoitto syntyä Suomeen ja olla suomalainen koululainen, kun vertaa kansainvälisesti. Jos olette lukenut PISA-tutkimuksia, niin edelleen siellä keikutaan kärjessä, vaikka ei ihan niin kärjessä kuin mitä aikaisemmin. Ja toki niin kuin näin, että siitä parhaista ajoista ollaan menossa takapakkia, mutta siitä huolimatta meidän peruskoulujärjestelmä on todella erinomainen ja meillä on erinomaiset opettajat, pätevät opettajat. Meillä on kumminkin valtakunnalliset opetussuunnitelman perusteet, eli pohja on sama kaikissa kunnissa. Se mitä ekstraa tulee, niin siitä alkaa tulla nyt ne erot. Eli niin kuin perusopetus on hyvä, mutta osa kunnista pystyy tarjoamaan semmoista ekstraa, mikä on lapsien tulevaisuuden kannalta totta kai niin kuin eduksi ja antaa muutaman askeleen etumatkaa sitten esimerkiksi toiselle asteelle tai työelämään. Niin kuin puutuit tuohon kansainväliseen vertailuun, niin Suomihan minun mielestäni pärjää tässä PISA-vertailussa erittäin hyvin siksi, että tämä kouluhan ei ole meillä pelkästään opetuslaitos. Täällähän on kouluterveydenhoito, koulupsykiatrit, kaikki tällainen tukihenkilöstö myöskin, jonka avulla sitten pidetään se, sanotaanko nyt, että kun kaupsinkäyrää, jos nämä oppilaat puristetaan, niin sitten se toinenkin pää siitä pidetään mukana. Ja näin nämä keskimääräiset suoritustulokset, niin nehän ovat todella kansainvälisesti huippuluokkaa. PISA jatkona, niin se on aivan totta, että me ollaan oltu maailman huippuluokkaa oppimistuloksissa. Mutta voitaisiin myös ajatella kriittisesti, että minkälaista oppimista se mittaa ja halutaanko me nimenomaan sen tyyppistä oppimista, eli katsotaanko me, että ne on niitä asioita, joilla pärjätään nyt ja tulevaisuudessa. Jos ajatellaan niin kuin vaikka Ranskaa, mikä ei ole ollenkaan niin hyvissä asemissa siellä kisassa. Ranskassa on perinteisempi, jopa vanha-aikaisempi koulukuri, suuremmat ryhmät. Mutta jos me mietitään mielikuvaa ranskalaisista ihmisistä, niin heillä ehkä on niitä taitoja, mitä me yritetään meidän oppilaille tänä päivänä saada, eli sosiaalisia taitoja, vuorovaikutustaitoja, ehkä jopa kansainvälisyystaitoja, yhteisöllisyystaitoja. Mä en ole siis nähnyt sinänsä ihan näitä mittauksia, mutta kouluviihtyvyys on siellä parempaa. Eli meillä suomalaisilla on kyllä tapana niin kuin kovasti katsoa ehkä näitä määrällisiä asioita ja myöskin seiniin liittyviä asioita. Että mä joskus vierailin Oxfordissa sellaisessa huippukoulussa. Huipputuloksia, huippukäyttäytyviä
jopa eliittinuoria, seinät eivät todellakaan olleet hyvässä kunnossa. Toki niiden pitää olla homeettomia ja terveitä. Taikka mennään jonnekin afrikkalaiseen kyläkouluun, missä on saanut aikoinani käydä, niin siellä katsoo sitä henkeä, siellä ei ole edes seiniä. Mutta se henki on niin kuin todella niin kuin silleen innostunut siihen oppimiseen. Siellä on suuret ryhmät. Toki oppiminen on siellä erityyppistä. Siellä vielä opitaan kuulemiseen perustuen toisin kuin meillä. Eli kyllähän ennen kaikkea mun mielestä on kyse niin kuin hengestä, yhteishengestä, oppimisen ilosta, palosta, yhteisöllisyydestä. Ja ihan näitä pelkästään ryhmäkokoja ja numeroita katsoen, niin me ei oikein päästä keskustelussa niin kuin siihen ytimeen, mitä me ehkä Suomessa eniten kaivataan. Mikä on perusopetuksen tila Saarijärvellä, niin se on sillä tuntuu, että on vähän uskallista sanoa ihan vaan nyt tässä kuulun perusteella, koska minulla ei niin kuin semmoista syvällisempää tuntumaa siitä ole, mutta jos ajattelee niin kuin semmoisia vaikutelmia, mitä tästä kuulusta sai, niin totta kai se, että jos tuntikehys vedetään hyvin alhaalle, niitä koulunkäyntituntimääriä vähennetään, niin noin kansallisessa keskustelusta, jos katsotaan, niin sitä on pidetty yhtenä tämän koulutuksen tasa-arvon ongelmana. Että nyt kun näitä perusopetusasetuksia ja muita viimeksi harkittiin, niin niissähän oli esillä, että pitäisikö ihan valtakunnallisesti nostaa sitä tuntimäärää alakoulun osalta, että se ei mahdollistaisi niin suuria vaihteluita kuntien kesken. Seuraava kysymys me ajateltiin tehdä, että kunnallispoliittisten päätösten vaikutusmahdollisuudet lasten eduksi ja oleellisten peruspalveluiden turvaamiseksi. Miten rahajako tapahtuu, miten se priorisoidaan, mitkä ne arvot siellä takana ovat, minkä mukaan tehdään, pitäisi tehdä? Joo, tämä, että totta kai tekisi mieli puolustaa varhaiskasvatuksen ja opetuksen rahoja, mutta koska kunta toimii kokonaisuutena, niin me ei voi elää pelkästään opetuksen ja kasvatuksen varassa, vaan tarvitaan sitä teknistä tointa ja tarvitaan rakennusten kunnossapitoa ja teitten rakentamista ja muuta infraa. Ja vaikka joku toiminta ei olisikaan lakisääteinen, niin me ollaan oltu muun muassa kulttuuripitäjä ja tarvitaan kirjastoa ja vapaa-aikaa ja liikuntaa. Ja toimitaan Jorma Viitonen tuossa alussa jo selitti, että sote karkaa koko ajan niin kauas niin kuin käsistä, että vaikka me lopetettaisiin niin kuin nämä ei-lakisääteiset toiminnot, niin se ei riittäisi kattamaan sitä vajetta. Ja se, että kun opetustoimi on sitten se kunnan isoin hallintokunta, niin ne katseet kohdistuu aina meihin isoina lukuna, että niin kuin pitäisi pyrkiä säästämään. Ja totta kai me on yritetty tehdä se, mitä niin kuin voidaan, mutta nyt kaikilta kouluilta ollaan niin kuin säästöissä sillä tavalla, niin kuin tämmöinen höyläminen ja viilaaminen on viety loppuun, että ei ole mitään järkeä, että koulunjohtajan peukalla olla ei ole enää kuin muutama tonni koulukirjoihin ja kalusteisiin ja uusimisjuttuihin. Että kaikki muu on niin sidottua. Vuokrat nousee, oppilaat on pakko kuljettaa, ruoka kun tulee ulkopuolelta, niin se maksaa se, minkä maksaa, ja se on pakko niin kuin maksaa. Ja nyt ollaan niin kuin sen ison kysymyksen edessä, että kun ei voida enää tälleen tinkiä, ei voida kaikkia kurjistaa, niin mikä päätös tehdään? Ja toivottavasti niin kuin semmoinen päätös, että sitten jos esimerkiksi kouluverkkoon puututaan, niin ne koulut, mitkä jää, niin niillä oikeasti olisi sitten nykyajan koulun ja tulevaisuuden koulun toimintamahdollisuudet, uudenaikaiset välineet, laitteet, mahdollisuus käyttää semmoisia asioita, mitkä johtaa sinne tulevaisuuden polulle ja mahdollistaa sen, että toisella asteella ei olla niin kuin muiden kuntien oppilaista jäljessä. Ihan lyhyt kommentti. Sanotaan, tai meidän puheenjohtajakin on lanseerannut tämän, että meidän lapset ja nuoret on tällä hetkellä se ainut lainsuojattomien joukko. Että vaikka meidän oppilaitakin suojaa monet lait, eli oppilaiden pitäisi saada turvallisessa ympäristössä yksilölliset edellytykset huomioivaa opetusta, niin kuitenkaan nämä on sellaisia veteen piirrettyjä viivoja, että kunnissa edelleen lipsutaan näistä, ja jos jostakin säästetään ensimmäisenä, niin se on usein perusopetus. Et kyllähän kaikki se, kuinka raha virtaa kunnassa, niin ne on arvovalintoja. Ja mun mielestä lapset ja nuoret, se on aika kovasti sanottu, että ne on lainsuojattomien joukko, että kyllä sen pitäisi havahduttaa.